Tanskan tapa on se, että ruoka hinnoitellaan kaupan hyllyllä ilman arvonlisäveroa, ilman omsia. Ja sitten siellä lukee suurin kirjaimin, että kun tulet kaupan kassalle, se 25% lisätään, kun se on niin korkea. Kyettäisikö me muuttamaan tämä Suomessa, jolloin se veron alennus saataisiin kokonaan kuluttajille, kun se lisättäisiin siellä kaupan kassalla, eikä se olisi siellä ketjussa mukana? No niin, mutta tässäpä meille hyvä kampanjan aihe. Kyllä. Hyvä. Kiitoksia Sirkka-Liisa ja oikein mukavaa kevättä. Ja sitten me kaikki käymme äänestämässä eurovaaleissa, koska myöskin suomalaisen maanviljelijän kannalta on tärkeää, että unionissa on ihmisiä, jotka ymmärtävät maataloutta ja haluavat pitää huolen suomalaisesta lähiruoasta, mutta myöskin maataloudesta elinkeinona. Kohtuullista onnea vaaleihin. Kiitos, kiitos.